Kovat on ajat. Kuinkahan meidän käy? Meidän kaikki. Koko Suome. Niin kuin hävinneille käy. Luu kurkkuun. Ei, ei jumalauta! Sitä minä en kestä. Minä en tahdo nähdä sitä. Muuten... miten tahansa. Mutta eihän meille suomalaisille loppujen lopuksi hullumminkaan käynyt. Ja nyt kun sinä otat oman lahjoituspuhelusi maamme pelastaneille veteraaneille, niin voi olla, että heilläkin menee hieman paremmin elämänsä viimeisinä vuosina. Kiitos.